Hei, olen Niina ja askartelen kanssani kukkataikasauvan. Tähän tarvitset kaavapaperia, vanua, liimaa, huopakankaita, neulaa ja lankaa ja sakset ja erilaisia nauhoja. Pompulapallot, kulkuset ja kepin. Jäljennä kaavat paperille. Leikkaa kukalle keskusta, vihreät lehdet ja terälehdet. Pistele pieniä pistoja huopapallan ympäri ja kiristä varovasti vetäen narusta niin, että huovasta muodostuu pallo. Täytä pallo vanulla. Pistä keskelle liimatilkka. Ja keppi. Ja kiristä taas varoen huopapala kepin ympärillä. Lopuksi voit kiinnittää huopapalan muutamalla pistolla kepin ympäri. Harsi samalla tavalla kukan terälehtien alareuna. Kiristä lanka varoen. Laita muutama liimatippa kukan pallon juureen. Kiinnitä kukan terälehdet pallon ympärillä. Kiinnitä kukan terälehdet muutamalla pistolla varren ympärillä. Ja päättele lanka huolella. Kiinnitä vihreät lehdet samalla lailla. Siisti kukan alaosa liimaamalla siihen pieni huopasuikale. Tee nauhoista näyttävä rusetti. Kiinnitä kulkunen rusettiin. Ja rusetti ompelemalla kukan varteen. Liimaa muutama pompulapallo koristamaan kukan keskustaa.